Me kerrotaan tällä videolla Soneralla käynnissä olevasta Sales Agent Recrystä. Me haetaan tällä rekryllä myyntineuvottelijoita Lahteen, Vaasaan, Turkuun ja Rovaniemelle. Soneralla kannattaa olla töissä, koska Sonera on iso työllistäjä. Täällä on paljon työpaikkoja ympäri Suomea ja tämä ala on tosi mielenkiintoinen ja monipuolinen, koska se muuttuu jatkuvasti. Sales agentin työ vaatii rohkeutta, heittäytymiskykyä, myyntihenkisyyttä, mutta myös aitoa haluaa palvella asiakkaita. Tässä tehtävässä noudatetaan ICT-alan työehtosopimusta ja tämä tehtävä on toimihenkilötehtävä. Ja Soneralla on tosi kattavat ja monipuoliset henkilökuntaedut. Esimiestyö Soneralla on sitä, että jokaista ihmistä kehitetään yksilönä. Esimies toimii suunnan näyttäjänä ja on aina läsnä arjen pyörteissä. Sen lisäksi esimies asettaa vaatimustason korkealle ja varmistaa, että myyjällä on aina kaikki mahdollinen tuki, mitä se tarvii siihen, että se pääsee huipputuloksiin. Parasta sales agentin työssä on se, että jokainen asiakaskohtaaminen on täysin erilainen. Ikinä ei tiedä, kuka sieltä puhelimen toisesta päästä soittaa ja mun mielestä on tosi kiva tutustua meidän asiakkaisiin ja yhdessä etsiä heille parhaat mahdolliset ratkaisut ja palvelut. Toinen paras juttu sales agentin työssä on se, että täällä on kyllä ehdottomasti Suomen parhaimmat työkaverit ja esimiehet. Meillä on tosi hyvä yhteishenki täällä ja joka päivä on tosi kiva tulla töihin, kun näkee hymyilevät työkaverit. Sonera.fi-osoitteessa voitte jättää hakemuksenne. Ja mä toivon kaikilta hakijoilta kunnon heittäytymistä ja itsensä likoon laittamista. Ja mä odotan innolla, että pääsen tutustumaan uusiin työkavereihin. Tsemppi rekryihin.